No meihin kannattaa olla yhteydessä silloin, jos syöpä jollain lailla koskettaa joko itse henkilökohtaisesti tai joku läheinen on sairastunut tai pohtii kovasti sitä asiaa joltain näkökulmalta, niin meidän kanssa voi jutella siitä ja ehkä saada siihen uusia näkökulmia. Ja vaikka itseensä koskisi, niin ei tarvitse vielä diagnoosia olla, jos on vain joku epäilykin. No meidän työhön kuuluu tämmöiset tukikeskustelut asiakkaiden tai läheisten kanssa ja sitten osalla paikkakuntia välitetään rintaproteeseja palveluseteliä vastaan ja Jaanalla on sitten Periytyvyysneuvontaa silloin, kun periytyvyysasiat askarruttaa, niin voi ottaa meihin yhteyttä ja me jatketaan siitä sitten niin, että asiakas kirjoittaa sen esitietolomakkeen ja sen perusteella sitten tehdään sukupuuta ja tarpeen mukaan sitten asiantuntijalääkäri sen tarkastaa. Niin, meillä on erilaisia ryhmiä, tarkoittaa vertaisryhmiä, on miehille, naisille. Sitten on sellaisia toiminnallisia ryhmiä ja on hiljattain sairastuneille ja vertaisryhmät on yleensä sellaisia avoimia tai sitten joihinkin saattaa olla sitten ilmoittautuminen, mutta ne on lähinnä potilaille tai sairastuneille. Sitten meillä on erilaisia kursseja, ohjataan ja neuvotaan kurssien hakemiseen ja itse asiassa paras ajankohtahan niihin on sitten kun ne hoidot on päättyneet, eli on seurantavaihe, niin silloin on ehkä mahdollisuus parhaiten osallistua niille kuntoutuskursseille. Ja ne on joko meidän syöpäjärjestöjen järjestämiä, mitkä on maksuttomia, ja sitten on myös Kelan järjestämiä, mitkä on myös maksuttomia, mutta me ohjataan ja neuvotaan niitä ja etsitään se paras mahdollinen kurssi just tälle hakijalle, jos sellainen kiinnostaa. Ja sitten me välitetään noita tukihenkilöitä, vertaistukihenkilöitä. Eli he ovat henkilöitä, jotka on itse syövän sairastaneita tai ovat läheisiä ja ovat meidän koulutuksen käyneitä. Että sit jos semmoinen kiinnostaa, että haluaa semmoista vertaistukea itselleen, niin meidän kautta voi semmoisiakin saada. Ja sitten on niitä saattohoidon tukihenkilöitä, jotka on sitten tukena ja apuna siinä vaiheessa, kun niistä parantavista hoidoista on jouduttu luopumaan. Ja meille pääsee vapaaehtoiseksi niin, että on ne 2 meihin yhdistykseen yhteydessä ja sitten voi käydä semmoisen peruskoulutuksen ja sitten sen jälkeen me hoitajat haastatellaan sitten vielä, jos haluaa vertaistukihenkilöksi tai saattohoidon tukihenkilöksi, että se oma elämäntilanne pitää olla tasapainossa, jotta pystyy sitten muita tukemaan, niin että meille ei ihan vain ilmoittauduta ja sitten me kyllä huolehditaan meidän tukihenkilöistä, eli tarjotaan koulutusta ja toiminnanohjausta ja virkistystäkin välillä. Luoto on tämmöinen keskustelutukipalvelu, mitä syöpäjärjestöjen sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaiset toteuttaa, eli tuki- ja kriisikeskustelua oikeastaan, ja se on meidän tämmöinen valtakunnallinen uusi nimike tälle palvelulle. Ja sitten voi olla myös niin, että ei joku asia askarruttaa, mutta ei tarvitse niinku miettiä, että on joku ongelma tai joku, että meihin voi olla yhteydessä ja kyllä me sitten mietitään, että mikä se asia on, minkä takia ihminen hakeutuu, koska monesti ihmiset ajattelee, että minulla ei ole nyt mitään asiaa, mutta jotenkin haluaisi olla meihin yhteydessä. Niin silleen matalalla kynnyksellä toivotaan, että ihmiset ottaa yhteyttä. Niin, ja jos ei ole mahdollista kasvokkain, niin sitten myös sähköpostin kautta voi ottaa yhteyttä tai Teams-palaverina ihan miten parhaiten sopii. Tai puhelimet. Niin, kyllä. Myös tehdään kotikäyntiä tarvittaessa, jos ei jostakin syystä pääse toimistolle meitä tapaamaan. Ja jokainen meistä on jossain vaiheessa tuolla sairaalassa olkapisteellä tai syöpähoito-osastolla sitten tavattavissa kerran viikossa, niin että myös sinne voi tulla, jos tuntuu, että toimistolle tuleminen on jotenkin vaikeaa. Ja joskushan se on, että kun saa jonkun ulkopuolisen kanssa jutella, niin siihen voi saada sitten uusia vinkkeleitä ja näkökulmia niihin asioihin. Ja sitten kyllä halutaan korostaa sitä, että läheiset tarvitsevat sitä tukea ihan samalla tavalla kuin se sairastunutkin, että läheiset ottaisivat myös niin kuin, hyvin herkästi meihin yhteyttä, että ihan samalla tavalla nämä palvelut koskettaa myös läheisiäkin. No kyllä nämä asiakaskohtaamiset ja ihmisten tarinat on kaikkein lähinnä sydäntä. Niin mä ajattelen myös, että meillä on niin kuin etuoikeus olla jonkun ihmisen sairaushistoriassa mukana. Ja myös kurssien ohjaaminen on parasta. No,
on hyvä työyhteisö, että työkavereiden kanssa voi jakaa ja kysyä neuvoja ja apua vaikeissa tilanteissa. Ja sitten saa käydä työn ohjauksessa ja sitten omat harrastukset sitten vie ajatukset pois töistä välillä. Joo, minä komppaan kyllä Liisa, että tietysti työnohjaus on tärkeää, että sieltä saa niin sitä ammatillista tukea myöskin, vaikka sitä saa kyllä kollegoiltakin, en sitä tarkoita, mutta se työnohjaus ja sitten ehkä se, että pitää siitä omasta jaksamisestaan huolta, että tekee siellä siviilissä kaikkea muuta. Mulla se on ainakin mökillä olo ja koiran kanssa luonnossa liikkuminen ja lasten kanssa oleminen silloin, kun se on mahdollista. Minulla on kyllä liikunta, kaikenlainen hyötyliikunta sekä sitten ihan muu kuntoilu ja sitten tietysti kesäaikaa mökkeily myöskin, että se on jotenkin semmoinen mukava irtiotto sitten täältä kaupunkielämästä. Joo, koiran kanssa luonnossa liikkuminen ja lintujen pongailu ja ehkä tärkeimpiä semmoisia. Äänikirjat sitten vie mennessään, jos rupeaa muuten ajatukset rullaamaan väärissä paikoissa, niin sitten niihin tarinoihin pääsee hyvin mukaan, niin se on myös mukavaa. Minkä tahansa parantamisen voima.